voittamaan ja samalla hakemaan huomista kotikenttää. Tuo lähti tietenkin ässät. Siellä Jyrkkiö omassa päädyssä. Lukko on ollut jonkin verran ahdingossa. Siinä tulee Varis antaa Kanervolle, Kanervo Heiskaselle. Heiskanen jättää. Kanervo pamauttaa 3.49 pelattuna. Ässillä todella hieno alku. Kanervon 10. maali tällä kaudella. Javanainen, sitten Kanervo. Hakee esiin tulleen miehen, se on Varis, ja Varis pamauttaa 2-0, 6-20 vasta pelattuna. Ihanne alku Ässille, tämä myöskin ensimmäisen erän tilanne. Lukko pelaa ylivoimalla, Tapio Levo istuu koukkaamisesta 2 minuuttia. Sieltä Jyrkkiö, mutta Freeman tulee hyvin esiin, ampuu, kiekko tulee uudelleen Kuusistolle ja Pullola ohjaa. Näin 51 sekuntia jäljellä ottelun toista erää. Lukko kaventaa ja Ässät johtaa Äijensuolla 2 erän jälkeen 2-1. Ja Ässät teki 3. erässä vielä 2 maalia ja voitti Lukon 4-1. Turussa runkosarjan 3. hallitseva mestari TPS sai kotijälleen vastaansa Helsingin IFK:n. Puoliväli eräottelussa. Eilistä Rauman ottelua seurasi 5000 katselijaa, Porissa katselijoita oli tänään 7500. SM-liigan johto on vaivautuneena seurannut Lukon ja Ässien riitaa. Liigan toimitusjohtaja Urpo Helkovaara sanoi, että uusia pelisääntöjä harkitaan vasta, kun kainalot ovat kuivuneet tämän kiistan jäljiltä. Henkinen sota jalostui kaukalossa tavanomaiseksi Pori-Rauma-otteluksi. Pakkovoitosta pelanneella Lukolla oli jo 14 sekunnin kohdalla mahdollisuus karata. Mika Niemisen kääntölaukaus ei vain mennyt perille. Sitten alkoi Ässien marssi. Ensin Arto Javanainen ylivoimalla maalin kulmalta 1-0. Ensi erän lopulla vielä Kari Kanervo ruuhkan takaa 2-0. Ässien tahtopeli tuotti tulosta myös heti toisen erän alussa. Jari Levonen karkasi Toheloinelta Lukon puolustukselta 3-0. Kun Levonen teki toisen erän puolivälissä jo 4-0, hengetön Lukko taipui Porissa.